No niin, morjesta vaan teille kaikille siellä. Se olisi kukas muukaan kuin Santtu 37 taas täällä pitkästä aikaa. Ja tosiaan, kuten ympäristöstäkin voitte jo huomata, niin olen pitkästä aikaa täällä Porin matkakeskuksella valmistautumassa uuden vuoden viettoon. Ja siihen liittyen tosiaan voisinkin mainita sitä, että kuten viime vuonna, niin tänäkin vuonna olisi tarkoitus viettää sitä tuo Miss Rosebudin luona Savonlinnassa. Ja tosiaan ollessani matkalla sinne ajattelin näyttää teille sillä aikaa tässä videon alkajaisiksi koosteen vuoden parhaimmista liikennevideoklipeistä, jos se vaan teille siellä passaa kameran toisessa päässä. Oikein.
Buona costiera, terzo terzo. Intercity train 25 from Helsinki. No niin, siinä oli tosiaan teille nyt kooste mun vuoden parhaimmista liikennevideoklipeistä. Ja kuten näette, niin tosiaan perillä on päästy Miss Rosebudin luo Savonlinnaan. Kuten tuossa on jo puhettakin ennen koosteen näyttämistä. Ja tosiaan nyt seuraavaksi ajattelin, että vois puhua jälleen näitä kuulumisia ja mielipiteitä tästä menneestä vuodesta. Kuten on tapana tähän mennessä tehdä ties kuinka monta vuotta. Vai mitä? Kyllä vaan. Joo, mutta tosiaan kai sitä varmaan itse voisi taas aloittaa tästä näistä mielipiteistä tästä vuodesta kertomaan, niin mitä mä nyt oon mieltä tästä vuodesta, niin no kokonaiskuvassa toisin kuin viime vuosi, niin tää oli enemmän hyvä kuin huono, mutta se, että minkä jäljiltä tää oli niinku enemmän hyvä kuin huono, niin oli kyllä semmosen vuoristoradan jäljiltä, että että tää vuosi oli kyllä mun mielestä niinku kuin yhtä vuoristorataa vähän niinku mitä tämän vuoden kiinalaisen horoskooppieläimenkin kiertelykonsanaan on. Kun tämän vuosi tosiaan sitten tiennyt vielä, niin oli kiinalaisessa horoskoopissa lohikäärmeen vuosi. Ja, mutta tosiaan niin aikamoista vuoristorataa, mutta tästäkin huolimatta tää kuitenkin just tosiaan mahtui niitä ikimuistoisia hetkiä, mistä haluan tosiaan puhua teillekin näin julkisesti. Ja jos pitäisi sanoa, mikä oli kaikista paras hetki, niin kyllä mun mielestä tänä vuonna kaikista paras hetki oli mun ensimmäinen päivä palkkatöissä, koska en tiedä, onko teille varmaan tullut aikaisemminkin jo arvattu, mutta en ole tosiaan ennen tätä vuotta päässyt vielä kertaakaan virallisesti tekemään niin palkkatöitä missään, mutta tänä vuonna pääsin vihdoinkin tekemään niitä, niin se, että sai ensimmäistä päivää oikeasti elämän aikana tehdä niitä, niin on jotain sellaista, mitä en tule kyllä unohtamaan. Mutta tosiaan, niin, mitä muuta voi sanoa tässä näin, niin muita semmosia hyviä hetkiä tästä vuodesta oli kyllä tosiaan muun muassa se viikko, kun Miss Rosebud kävi mun luona heinäkuussa, ja siinä melkein viikon aikana, mitä hän oli mun luona, niin käytiin just muun muassa tuo Pirkanmaalla reissaamassa läpi Nokiaa, Tamperetta, Vesilahtea, Lempäälää. Sitten niin seuraavan päivän käytiin Varsinais-Suomessa, tuolla Laitilassa, Uudessakaupungissa, Raisiossa ja Turussa, josta myöskin tuli ikimuistoisia hetkiä taltioitua ja tuli nähtyä ja koettua kaikkea mielenkiintoista. Ja sitten niin saman viikon aikana käytiin myöskin tuo Reposaaressa kuvailemassa ja jokiristeilyäkin tuli poikettua. Se oli hieno. Jep, ja sitten niin tuli käytyä myös Kokemäenjoen luotoihin katsomassa, jotka on, jos ette ole vielä nähnyt ja kokenut niitä siellä, niin suosittelen kyllä näkemään ja kokemaan tuo Porin päädyssä, että ne on mainion näköiset ja voisi sanoa, oudut ja uniikit, kuten porilaisittain sanotaan. Ja niin, mitä muuta, no sitten helmikuussa mun mielestä toi vuoden ensimmäinen kuvausreissu, jos silloin lasketaan mukaan niin sormien paleltumista puhki, niin, niin toi muutoin oli mun mielestä ihan kelpo reissu, kyllä noin visuaalisesti varsinkin, kun oli sellaiset komiat niin kuuraiset ja lumiset pakkaskelit, joilla sain kuvattu just niin joku sen tasoristeysdokumentin ja lukuisia bussi- ja junavideoklippejä. No sit mun mielestä niin vapun jälkeen siinä toukokuussa, kun tuli tehty Turun reissu, niin sekin on ihan kelpo. Ja no sit kesäkuussa
ei pidä unohtaa mainita Jokioisten Musorautatien keikkaa. Se oli itse asiassa semmoinen, mistä mä tykkäsin erittäin paljon, kun sain kuvattua silloin tämän vihdoin ja viimein tämän Hiivatiisen Kiipuntien puolipuomilaitoksen, vaan sen lisäksi kun sai kuvattu tämän näitä museoja, mitä sieltä tietysti ajettiin, kun oli näitä museoajoja, niin ne on jotain semmoista, mikä toi vaihtelua tähän, voisi sanoa, tyypilliseen kaavaan ja rutiineihin, mitä on ollut tässä säännöllisesti. Mutta joo, mitä muuta, niin no sit mun mielestä heinä-elokuussa kuvaamani laivavideodokumentit MS Saimaa Margaretasta ja SS Suomestakin oli ikimuistaiset hetket kokea ja nähdä. Ja no, syksyn mittaan siinä yksi semmonen highlight oli tosiaan vielä tämän LA Merisillan kuvaaminen tuolta Hailuodon ja Oulunsalon välillä, eli Hailuodon lautan kuvaaminen suoraan sanottuna, joka on semmoinen uniikki tapaus, että Pohjois-Pohjanmaalta saatika ylipäätään Pohjanmaalta ei löydy varmaan mitään muuta vastaavan mittakaava ja välimatkan omaavaa lauttayhteyttä kuin mitä se on. Ja se on sikäli merkittävä hetki, tai oli siis merkittävä hetki ikuistaa, että että sen pitäisi olla historiaa tuossa parin vuoden kuluttua suurin piirtein. Ja sitten sen lisäksi, mikä jäi hyvin mieleen, oli toi Vahtolan polun tasoistusdokumentin kuvaaminen, mitä mä katselin katselukertamääriäkin, niin näyttää olleen teidän katsojien suuressa suosiossa. Et se, jos joku on kerran nykyään kiirtää paljon katselukertoja. Ja mitä tässä muuta? No ei oikeastaan varmaan muuta kuin, että joulukuussa sitten tosiaan toi Pohjanmaan reissua, kun kävin niin Etelä-Pohjanmaalta, kun kuvasin Seinäjoelta bussi- ja junavideoklippejä, niin jotkut niistä yksittäisistä klippeistä oli sellaisia, mitkä jäi hyvin kyllä mieleen siitä reissuulta ja tälleen näin, ennen kuin sitten tullaankin jo tähän loppuvuoteen, ettei varmaan tarvitse sen erikoisemmin tarkentaa mitään, mutta joo, tosiaan semmoinen vuosi, että lukuisia tommosia hyviä hetkiä mahtui, mutta niihin väliin kuitenkin mahtui myös semmoisiakin negatiivisia hetkiä, jotka vaikutti tähän kokonaisarvosanani tästä vuodesta. Mutta mä en viitti niistä alkaa kauheasti enempää puhumaan, koska haluan, että tässä videossa keskitytään niihin parhaimpia hyviin puoliin, mitä vuoden aikana on tullut koettua. Ja sen tiimoilta, kun olen tässä puhunut omat puheeni tämän Lohikärmeen vuoden osalta, niin pidemmittä puheita ajattelin antaa puheenvuoron Miss Rosebudylle. No niin, mä koin, että tämä vuosi oli tosi hyvä. Tämä oli mulle todella hyvä vuosi ja ehkä kaikkein isoin juttu, mitä tapahtui, oli se, että meille muutti 2 isoa rescue-koiraa Espanjasta, Hertta ja Velmu. Ja he on ollut todella iso osa mun elämää ja mun arkea nytten. Ja joka päivä tulee käytyä tuolla lenkillä koirien kanssa ja se on ollut mulle tosi iso plussa. Että tulee käytyä ulkona varmasti joka päivä. Ja Hertta ja Velmu on todella vallottavia otuksia. Ja mä nautin joka hetkestä niiden kanssa. Ja kyllähän sitä tekisi mieli kaikki maailman koirat adoptoida, mutta täytyy tyytyä siihen, että 2 koiraa sai meiltä hyvän kodin ja loppuelämänsä saavat viettää täällä. Ja aina on ruokaa, aina on pehmeä peti, aina on kaikki hyviä ja saa huomiota ja rapsutuksia. Ja mitäs muuta? No mä aika paljon tapasin ystäviä tänä vuonna Turussa ja Porissa ja Helsingissä ja Savonlinnassa ja vähän ympäriinsä täällä Suomessa. Ja kesällä sitten tapahtui semmoinen juttu, että mä pääsin käymään Liettuassa ja mun kirjekaveri majoitti mut. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mun kirjekaveri majoitti mut jossain. Ja se oli todella ikimuistoista ja pääsin näkemään todella paljon liettualaista kaupunkia, maaseutua, ihan kaikkea. Ja mitäs muuta? No syksyllä kävin sitten Italiassa ja Pakistanissa. Ja nämä reissut oli mulle todella tärkeitä.
Italiassa niin kuin kaikkein parasta oli ruoka. Ja siellähän oli ihanaa pizzaa, ihanaa pastaa, spagettia, jäätelöä. Kaikki oli aivan ihanaa. Kyllä siellä tuli syötty ihan riittävän hyvin. Ja Pakistanissa puolestaan parasta oli ihmiset. Siellä oli todella niin kuin ystävällistä porukkaa. Ja kaikki otti avosylin vastaan ja oikein toivotti tervetulleeksi. Ja niin kuin, se oli todella niin kuin positiivinen kokemus. Ja tokihan siellä oli hieno arkkitehtuuri, oli moskeijoita ja oli oikeasti kaiken näköistä, niin mutta ne ihmiset jäi parhaiten sieltä mieleen. Ja nyt sitten on tietysti joulu meni ja joulu oli mulle todella myöskin tärkeä juhla, kun oli koko perhe paikalla mummia myöten ja sitten nyt sitten uutta vuotta tässä Santtu 37 kanssa vietellään ja sitäkin olen odottanut. Että kyllä ei tästä vuodesta paljon pahaa sanottavaa. Täytyy sanoa, että kelpo vuosi. Joo, ja tosiaan en mainitakaan tuossa vielä omalta kohdaltani, mutta unohtui mainita, että mä tosiaan kuvasin ensimmäistä kertaa tänä vuonna tosiaan siltavideoita. Se on semmoinen konsepti, mikä nyt on vielä vähän niin semmoinen, että se ehkä vähän hakee paikkaansa, mutta mä oon nyt ainakin yrittänyt vähän jotain uuttakin ideoida kanavalle, että niin vaihteukset on sitä pientä vaihtelua, eikä koko ajan toistu tismalleen samat rutiinit, mutta tosiaan siltavideosta voisi sanoa, että jos jotkut oli ikimuistoisimpia hetkiä niistä siltavideodokumenteista, niin kyllä se oli varmaan sille, että ainakin se ensimmäinen siltavideodokumentti, joka kuvasi Laukon sillasta Tampereella, kun oli semmoinen höyryävä Tammerkoski siinä alla virtaamassa ja muutenkin semmoinen kiirtävä paukkupakkanen samaan aikaan kun kuvasi siltaa ja samaten myös Porin sillan dokumentointi Porista nimensä mukaisesti, niin se oli semmoinen, mikä jäi myöskin erityisesti hyvin mieleen, kun siinä oli semmoinen aito kesäyön tunnelma, ei pelkästään video, vaan siellä paikan päällä voi sanoa, jos te olisitte olleet kokemassa ja näkemässä sen tunnelma, mitä oli, niin oli kyllä himputti niin kesäinen ja ikimuistoinen tunnelma, että ei voi olla muistelematta sitäkin hetkeä, kun kuvasi sen video. Ja tosiaan sitä mukaan, kun tässä nyt ehtii tulevana vuonna kuvaamaan uusia siltavideoita, sitä mukaan niitä tulee myös teidänkin nähtäville. Ja tässä näin pidemmittä puheitta ajattelin, että voisin päästää teidät katsomaan koostetta mun tämän vuoden parhaimmista luontokuvista, mitä olen päässyt ikuistamaan. Jee! You're pulling on my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Being hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.
since you got me out in the open. Now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name. I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever
No niin, nyt on tosiaan luontokuvatkin katsottu läpi ja näyttää siltä, että tässä ollaan päästy tapaamaan uusia tuttavuuksia. Osaisiko se Miss Rosebud vähän selittää, että keitä nämä kaksi söpökin söpönpää söpölinä oikein ovat? Tässä on Hertta, tämä ruskea ihana tytsy tässä näin. Hän on kohta 5-vuotias. Ja tässä on Velmu, tämä valkoinen ihanuus. Hän on just täyttänyt 1 vuoden. Molemmat on Espanjasta kotoisin ja tykkäävät Santtu 37:stakin aivan huomattavan paljon jo tässä vaiheessa. Että ovat kyllä sellaisia seurallisia söpöliinejä. Joo, ovat kyllä tosiaan, että itsekin mä tässä kameran takaa myöntää, että tykkäsivät paljon kyllä mun seurasta ja nytkin viihtyvät hyvin tosiaan Miss Rosebudin seurassa, kuten näkyy. Ja helposti lähestyttäviä tapauksia. Santeri. Minä perkele. Pitkästä aikaa! Just näin, just näin. Ei jumalauta. Zombi tuli ja ylläty tällä kertaa. Joo, todellakin. No niin. Niin siinä vaan tosiaan kävi, että jälleen kerran tuli pelästyttyä Miss Rosebud ja tällä kertaa vähän tommosella zombimaisella pelästytyksellä. Joo, ei voi jättää yksin yhtään mihinkään. Heti se pelästyttää. Joo ja voi, ties kuinka monessa kerrata tämä oli, kun mä onnistuin pelästyttää hänet. Aina se onnistuu. Happy New Year! Mutta pidemmittä puheita tosiaan kello alkaa olla sen verran, että on aika lähteä niin meidänkin tästä tekemään mitäs muutakaan kuin paukuttelemaan tämänvuotisia rakettihankintoja. Jees.
No niin, nyt on tosiaan jälleen tähtisädetikut sytytelty ja raketit paukuteltu. Mitkäs oli Miss Rosebudin mietteet tästä tämänkertaisesta ilotuiten näytöksestä? Oli tosi hieno ja ehkä ne viimeiset raketit oli kaikkein hienoimmat. Ehkä toi Monumentti ja sitten se Typhoon oli mun suosikit. Joo, munkin mielestä ne viimeiset oikeat ne kaikista parhaimmat, eli onnistuttiin sikäli kyllä ajoittaa hyvin tällä kertaa just ne parhaimmat sinne loppuun. Mutta tosiaan tässä nyt seuraavaksi aletaan pidemmittä puheita Miss Rosebudin kanssa tästä katselemaan noita videoita ja kuluttamaan aikaa siihen saakka kunnes vuodenvaihde koittaa. No niin kaikki, se on kuulkaa taas tämä hetki. Vuosi on vaihtumassa kohta. 25, täältä ollaan tulossa. Oletko valmiina, Miss Rosebud, vastaanottamaan tämän? Todella valmiina. Hyvä. Joo, minäkin. Todellakin. 25, 25, 25, 25, 25, 25, 25, 25, 25, anna tulla 25, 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 hyvää uutta vuotta 2025! No niin se vaan taas vuosi vaihtui. 2025 alkoi. Kyllä vaan. Joo. Mitäs mieltä Miss Rosebud nyt on tästä hetkestä? No, ainutlaatuinen hetki. Tällaista ei ole ennen koettu. Jep. Ja, niistä voi kuvitellakin, että nyt on tosiaan 2020-luvun puolivälissä. Ja tuolla puolet tästä vuosikymmenestä eletty ja saan nähdä, että mitäkään kaikkea tää jälkipuoliskon ensimmäinen vuosi tuo tullessaan. Mutta tosiaan tää tosiaan tarkoittaa samalla sitä, että aiheita ei oikein tähän videoon enää kauheasti käsiteltävänä. Ja tarkoittaa sitä, että tämä video alkaa tulemaan pikkuhiljaa päätökseen. Ja tää tarkoittaa tätä, että munkin on aika tässä alkaa toivottamaan hyviä uusi vuosia muistuttaa teitä just tosiaan jälleen siitä, että muistakaa seurata edelleen tosiaan noissa medioissa, kuten Facebookissa, Instagramissa, Threadsissa sekä tietysti YouTubessa. Ja Miss Rosebudin hän löytää edelleen sieltä Instagramista, mistäs muualtakaan. Ja ja sit tosiaan eipä tässä varmaan oikeastaan muuta hänen osaltaan mainittavana, eikä muutakaan ole tässä kauheasti mainittavaa. Muuta kuin vaan tosiaan sitä, että vielä kerran hyvää uutta vuotta. Hyvää 2025. uutta vuotta. Joo.